Tervetuloa minua YouTubes! Tää oli lyhyt video, mut jees! Nyt! Ei! Ei! En luota kenenkään. Voi tulla! Mä murhasin sut yhden. No, en murhannu. Mä pelasin kaikkien... Tää! Niin. Stay away from me. Ooh, kitchen! Microwave! Sussy, sussy paka, sussy paka. Mä en oo mikään. Mä oon met... Jäähän meitsi kuoli. Mikä hahmo? Toi hahmo... No, bad. Sori. Sori, mun on aipoppa. Mut me... Yes. Miksi puhuin huon maalle? Se kuuluisi olla... Sanava. Ui, mä aloin keittiöstä. Please. Innocent! Mä oon innocent again! Oh yeah, dance party! Toilet. Sinnehän mahtuu yksi Roblox-hahmo. Jos mä teen silleen, että mä hiilöksin. Serep nyt täällä innostui. Mä oon innocent. I promise I'm innocent.
älkää kommentoiko. Miksi meillä kaikki... Miks mulla on veitsi? Miks mulla on... Mitä musiikki on? Mikä nää on? Mikä on Roblox enää? Hashtag... Kuusi kolikkoa. Keräsköhän kuusi kolikkoa? Mistä nää saa niin siistit asiat? Mistä helkkarista on shopping? Miau! Ui sänky. I'm survivor! Mä oon joku laki. Niinku se musiikki TikTokissa. Lucky, koska minulla on vitsin vaalea iho. En mä halua olla rasisti. Okei, keskity. Mä keskityn nyt tähän peliin. Okei. Mitä nääkin on? Onko nää jääkaappeja vai mitä noi on? Onko tää joku coffee time? Oh, coffee! Hashtag coffee! Mä voin olla piilos täällä niin kauan. Shut up! Mä oon jumissa. Se oli ansa. Yes! Mä oon vapaa! Oh. Toi on hirveetä ja ärsyttävää. Sheriff taas innostuu ampumiseen vai tekikö se jo sen työn? Saat sen... Moni. Tää on vähän kuin vitsin Mario Konsert. Siis onko tää Piggy? Eikö Piggy se oo tollanen vasara? Piggy tulikin tänne. Laittakaa kommentteihin. Material Girl! Yes. Se oikeesti ampuu mut. Mii hitto. Toi näyttää yhdeltä mun lempi tubettajalta, mut ei. Tää oli hidas. Mä tein tästä valituksen. Kuka oli? Kuka oli sheriff? Sinä teit tosi hirveetä työtä, sheriff. Yeah.
Piggy, siitä vitsin uudesta pelistä. Onko tää uusi Piggy? Ei. Sinä, nainen, pysyt kaukana. Tää on kuin Among Us. Okei. Musta tuli pekonia. Oh yes. Tykkää tästä videosta ja kommentoi ja seuraa minua, please. Material girl. Mulla on TikTok myös, niin follow me. Niin follow me. Ja nähdään seuraavassa videossa. Oh yeah.